Moi, se on Vesijankka. Tervetuloa uuteen videoon pitkästä aikaa. Näin tunnistat Vesijankan. Pitkät hiukset, väsynyt, kroksit jalassa, revenneet ulkohousut, räsyinen takki. 18-vuotias, syntynyt vuonna 2005, asunut yksin nyt 8 kuukautta. Hiljainen ja erittäin ujo julkisissa tilanteissa. Vesijankka myös askartelee välillä. Vesijankka myös osaa tehdä näin. Vesijankka myös julkaisee usein Instagramiin tai YouTubeen hetken mielenjohteesta kuvattuja ja erittäin kaameasti ja taidottomasti editoituja videoita. No joo, tässä oli tämänkertainen video. Ja nähdään ensi videossa. We're dying with the sun,